Tervetuloa seuraamaan Korenin uutta videota, ja videon aiheena on siis tämän Nulka Challenge Petin Contender Challenge Questi. Se pitää tappaa siis tämä Shikari ja tuo Blood Titani ja Destroyed Moja. Ja mitä sitten on tullut uutta sitten, niin tähän peliin, niin tämä esimerkiksi Rorotin shoppi. Siellä on tällaista, tällaista, tällaista. Voitte itse nämä katsoa sitten, jos mitään ihmeellistä on kuitenkaan. Itse ajattelin hankkia Ravrotin ja sitten Ravrotomorfin. Ja sitten on tullut tuo Yokai New Year. Sekin on varmaan ihan hieno, mutta en mä nyt sinne mene. Ainakaan vielä. Jos ehdin tässä videossa käymään siellä, niin menee, mutta jos en ehdi, sitten en käy siellä. Näin se nyt vaan on. No niin, sitten mä questi päälle ja aletaan tappamaan tuota. Noin. Feilasko quest? Ei, feilasko? Ei tainnut feilata. Tässä nyt ei kauhean kauan pitäisi mennä tämän tappamisessa. Siitä tuli se. Ja sitten käydään tässä välissä Doomissa pyöräyttämässä wheeliä. Sieltä ei koskaan tule mitään, mutta pyöräytän kuitenkin. Joo, ei se tullut tällä kertaa. Ei se ole mikään yllätys. Sitten mennään tää voi piilottaa tätä Petin. Ja sitten mennään Blood Titaniin. Tollain tehdään. Jos siellä nyt joku olisi tappumassa. Siellä välttämättä ketään ole. Siltä näyttää. Tosta tuskin kauheasti on apua. Täällä varmaan on ketään, ketä auttaisi. Siltä vähän vaikuttaa. Tässä vaihtoehtoja ole, sitten kimppuu vaan. Yllätys, yllätys, siihen kävi kaikki kimppuun, heti kun mä kävin kimppuun. Aika hauska juttu sinänsä. Eiköhän mitään saada tapettua. Tää lakaa kyllä aika paljon, tää ei tykkää niinku yhtään. Siis en mä tarkoita tää peliä, tää lakaa peli kyllä, mutta ne skillit nyt jostain sitten lakaa kauheasti. En ymmärrä kyllä minkä takia. Se peli ja... Joo. Ihan kun katsois dia-esitystä. Kuolis nyt vaan. Aha. Pumana. Minkäs takia? No kaverit se oikeesti auttaa. Toi hero jossakin seisoo tossa vaan. Ei se mitään tee. No nyt se kuoli. Voi vittu. Ihme paska jätkä satana. Tuollainen turha jätkä. No voiko te jätkäks sanoa? Botti varmaan toikin. Ei voi sanoa robottia ihmiseksi. No niin, ei hemmetti mulla feilaa toi juttu, niin ei tuu manaaka. Mä kuolen koti itsekin, jos en mä saa pikkuhiljaa sitä manaa. Mä en koitan antaa sitä manaa. Kuolen satana itsekin. Sitä mä en halua. No niin, pelastus. Healthi täyttä ja sitten taas manaa käyttämään. No niin, no niin. Tommoin. Tää on ihan kohta kuollut. Se kauhean kauan me. Vähemmän tässä menee aikaa kun... No okei, ei mene vähemmän. Destroyed Mojassa menee vähemmän kun... Sillä vähemmän HP:täkin. Eikä tää on niin kauhean paha loppujen lopuksi tiimissä ainakaan. Yksin tietysti, kun tää vastaan tappelee, niin... On se aika kamala. Joo, no kaverit, no se syötte ja osa tossa ei tee mitään. Ray Justin on taas niinku kuollut. Ei se ollut sama henkilö, ei ollut. Ei, toi ollut Ray Justin, eikö oli vaan. Eikö heroessi kuoli sillä, niin joo. Mana loppuu, täytyy sanoa mana lisää. Tää on kohta kuollut. En anna mitään vinkkejä tähän bossiin. Koska ei tässä ole mitään, mutta sen verran mä tiedän, että tuolla tulee
toi muuttuu jollain tavalla, mä en muista nyt ihan tarkkaan, mutta se muuttuu paremmaksi, kun siihen tekee critical isku jossain vaiheessa, jos sillä on joku ability päällä. Mutta minä siitä välitä. Ei sillä ole mitään merkitystä tässä. Meitä on niin monta kuitenkin tässä ja... Ei se kuitenkaan meitä kaikkia se tapettua kerralla, niin... Ihan sama. Desterot muoja on sitten vähän kamalampi, kun sillä on se kamala stunni, se kestää älyttömän kauan, mä en tiedä kauan se kestää. Tuo lukee, että se kestää 30 sekuntia tuolla wikissä, mutta mahtaako se oikeasti niin pitkä olla? Tässä menee joku 2 kertaa kauemmin kuin Desterot muojan tapoissa. Tosiaankin tää on Blood Titan paikassa tämä. Tuolla näkyy Blood Titan. Ja tässä voi alan pikkuhiljaa tai jossain vaiheessa käyttämään tota Blood Ancientia. Koska tota... Se on hieno. Tää on pitkä, tai oikeastaan pitkään käyttänyt sitä. Mä en tiedä, että se on hyvää PvP sekin. Mä en itse vaan saa sitä kauheasti käyttää. Tai sitten mulla on väärät enhancementsit. Mutta kuitenkin... Otetaan noin health barit pois. Mana alkaa loppumaan. Alkaa hankkimaan lisää sitä. Healthikin alkaa loppumaan. Mikään ei vielä liian myöhäistä. Skilli kusi. Mukava juttu. Harmi, ettei tohon tehos tunni. No niin. Jaaha! No toimihan se. Mä luulen, että se toiminut ollenkaan. Mä luulen, että se pukas. Kyllä välillä tuntuu, että se pukaa kyllä. En tiedä, onko nämä dropit 100%, niin toivottavasti. Ne varmaan on 100%, koska tota... Tää on kuitenkin vaan kerran päivässä tää quest, niin kyllä mä uskon, että ne on 100% ne dropit. Jep. Ei nyt tullut oikeastaan mitään blooditaneja, mä en tarvi, ja sitten mennäänkin Vanish Headiin. Siellä on Desterot moja. En tiedä, onko siellä ketään tappamassa sitä, mutta toivottavasti on, koska sitä on aika ärsyttävä tappaa yksin. No täällä nyt ei oo ketään. Muutako toi? Jaa, sitten on Punished 3, täällä on joku tappumassa. No, tää tekeekin tän mulle aika helpoks. Mun ei tarvitse tehdä oikeastaan mitään. Vähän tosta healthia ja tommosta. Onpa tää törkeä muuten tää armori, mikä mulla on. Se tulee tosta Firestormin paikasta, toi armori siis. Sun pitää tehdä jotain questeja ensiksi, että sä pääsit sinne sen lohikäärmeen luokse tota, ilman goutumatta. En mä edes tiedä pääseekö sinne goutullakaan, mutta ne questit kannattaa tehdä, niihin ei kauaa aikaa, niihin ei mene kuin 10 minuuttia varmaan käsittääkseni. Tota ei voi stunnata kai, mut se stunnas mut. Aika pitkä stunni sitten. Näette tossa sitten tekstin, koska stun katoaa. Se on aika pitkä. Nyt se lähti pois. En mä tiedä. Se kyllä 30 sekuntia voinu olla. Sitten mä en tiedä vaikka olikin. Se on jotenkin mun näköinen toi ukkeli. No. Questi suoritettu ja tehdään näin. Ja katsotaan mitä tuli palkinnoksi. Katsotaan. Tohon questin ei tarvitse koskea enää. Katsotaan mitä tulee. Minulla on tila. Oho. Ennen questin suorittamista tyhjennänpäs vähän tota... Tota... Reppua. Ei sinne muutenkaan mahdu mitään tällä hetkellä, niin... Siellä on muutenkin nyt jotain turhaa. Siellä on nimittäin toi, ja sit siellä on tommonen, ja sit siellä on tommonen, ja tommonen.
Sillä on muutakin turhaa, mut tilaa. Tämmönen keino, miten tota, jos käy tällä, ettei oo tilaa, niin ostaa tietysti lisää noita. Ja mulle mahtuu vielä, mulle saa vielä yhden space. Ostettu se yksi space tälle seuraavalle sinelle, ellei sit sieltä tule diamondia, todennäköisesti tulee diamondia. Sillä ei ole mitään merkitystä, mitä sieltä tulee. No niin, tässä vaiheessa veikatkaa, mitä sieltä tulee. Saatte 10 sekuntia aikaa. Aika alkaa nyt. Minä itse veikkaan, että sieltä tulee Diamond of Nulgat ja 2. Mutta mitä sieltä tulee? Joo, aika loppuja. Aikaa sitten saa tekstiraakin. Joo, Diamond of Nulgat ja 2. Mutta sanon tässä vaiheessa, että mitä en halua. En halua Diamond of Nulgat 1. Siis sitä en halua. Yhtään en halua. En missään nimessä. Anidentified 13. Mulla on niitä 2. Mä voin saada vielä yhden siis. Ja sitten kun mulla on niitä 3, niin tota, kun se lukee you will receive one of the following items, niin todennäköisesti mun pitäisi sitten saada, sitten kun mulla on noita kaikki, niin mun pitäisi saada todennäköisesti joku näistä, ja sitten, tai sitten tämä. Tosiaan tulee ehkä Diamond of Nugget ja 2, ja katsotaan mikä se tulee. Unidentified 13 oli väärässä. Se tuli se toisen kerran siis. Ja mulla on pankissa se. Ja nyt se juttu, että no, jos käy tämmönen tilanne, just esimerkiksi tämmönen, että niin minä itse suosittelisin tappamaan sellaista hirviötä, keneltä tippuu tavaroita. Ai, useasti. Mutta minä itse käytän siis aina tätä. Menen tänne. Sitten menen Hydran luokse. Näin, koska se on pakko mennä täältä. Sitten tapan Hydran pari kaksi. Sillä lailla, tulee 2 palkintoa. Kuten huomaatte, tiedätte, niin te ette pysty laittamaan tätä itemiä nyt pankkiin, etteikö mitään, koska tota, se peittää sen nappulan. Niin täytyy tehdä näin. Se nostaa ton tonne. Sitten nää voi pois. Sitten otetaan se täältä. Painetaan tosta. Siellä se on. Tuossa. Nyt niitä on 3. Siinä on limit 3. Noin. Se oli oikeastaan se. Quest oli siinä. Ja sitten mennään tässä vaiheessa, kun lupasin, että jos ehdin, niin menen, mutta sitä ennen täältä voi sitten saada tämän myös tän Yokai Sunlord setin tuota wheelista. Ja sitten mennään tänne. Mikäli tää nappula toimii. Jaha, jos tää lagaa nyt tänne, niin sitten ei valitettavasti mennä. Ja vähän sellainen tunne, että on valitettavasti nyt sillä, että tää lagaa. Jos mä kirjaudun ulos, niin sitten se on vielä huonompi homma. Ja toimin nyt. Ja tää lagaa siis. Kiva, kiva. Ei vielä liian myöhäistä. On tämän. Katsotaan, jos serverin vaihtaminen auttaa. Välttämättä ei. Tai ehkä auttaa, ehkä ei. Näin kuitenkin. Sitten on tullut muuten tämmönen tyyppi. Se on se sama Sunlordi. Se on varmaan tuommoinen se armori. Join. Tämä tosta paino. Noin. Se on tämän näköinen paikka. Quest 50 leveli tulossa vielä. Ja siellä on tehtäviä siis aika paljon, en tiedä mihin nää sitten, miten näistä hyötyy. Kai nää jossain vaiheessa voisi tehdä ja sitten on house shop. Ei tää kyllä mikään house shoppi. Te voitte katsoa näitä sitten. Joo, kuitenkin se oli siinä. Kiitos kun katsoitte, morjes.